Onhan se kuva. Possu. Hyvää joulukuun 16. päivää. Te näitte äsken nämä mun hienot joulutorkit, niistä tuli ihan kivoja. Mä en vaite tykkää syödä niitä ilman, että mä lämmitän ne. Maistetaan. Ja me haluamme tulla sisälle. Tule! Mulla ei taas oikeesti ole mitään aihetta tähän. Mä tein kerran, mä kävin Glitterissä tässä yksi päivä. Oikeastaan 13. päivä perjantaina. Siellä oli kampanja, että sai ostaa 3 tuotetta 2 hinnalla. Eli edullisin tuli kaupan päälle. Mä ostin tällaiset sormukset. Tällaiset, missä on 3. Sitten tää ristikankuru. Siis vähän kuin rukosnohja tällainen. Vitu hyvin varmaan näkyy. Sitten oli sellainen kaulakoru, missä on niinku se vetskori ja se. Te tiedätte se, millä se vetetään ylös. Niin se juttu. Mä en tiedä vaan mihin mä sen laitan sen kolman. Mä en hukannu sitä. Mä en vaan tiedä missä se on. Mut. Mä on nyt on joulun täällä Tampereen seudulla. Mä päätin tänään alkaa tekemään joululahjoja. Mä teen sulle kaiken itse, koska mulla ei ole rahaa ostaa mitään joululahjoja. Mä en voi tässä mitään oikeastaan kertoa, mitä mä oon ideoinut, koska mä tiedän, että joku kuitenkin kattoo sen ja se on vähän mä tiedänkin. Joo. Mut jos teillä on ideoita mulle, eli itse tehtyihin joululahjoihin ideoita, leipomista, askartelua, myms, mikä ei maksa hirveästi miljoonaa, niin kertokaa ihmeessä. Yeah.